No niin, sauna. Tätä on paljon lukkeja. Valmis, mene saunaan. No niin, nyt aletaan testata sauna. Sauna. Saunumin kiuas, kuule on perkele kiviä, paljonkin se oli 220 kiloa. Kiviä? Niin. No kyllähän minä, joo, minähän teinkin tuon perustuksen, niin se kestävi siinä saa ollakin. Ja kullitettu on niinku hanaa. Kullitettu, kaikki on tullut. Voi tuokin on. Tuo voi tuo ränni tuossa tuo, mistä se, sehän tulee se ilma tuolta noin. Niin se vettää sieltä tuonne alas. Niin se vettää tuolta sen noin ja sitten se tuolta allalta näin hujauttaa. Niin, hujauttaa, se, joo, se tulee niinku ensin jalkoihin ja sitten aivoihin, kun niin, se tuo lämpöön. Tulee onneksi jo aivoja, niin se voisi. Niin sillä sulle pitää ollakin tämmönen aivottoman tuota niin kiuas. On tämä komiahan, tämä on ihan hyvä kiuas. Sulla on ihan hyvä. Mikä se? Olen kaikki kehunut, kun on käynyt kylpymässä siinä. Onko? Voi jumala, ei ole kukkaan vielä moittinut. Ne on lapset kehunut jo aika ja jaksavat olla. Naapurin kanssa vasta kylvettiin saatana viikon. Ei meillä loppu saunan juomatkin. Meillä oli jätettiin lasilla saunassa niin kauan. Ei nyt tekee. Ei, ja kun ei ole paljon saunan juomia kyllä näkynytkään tänä vuonna. No nyt sulla tuli hirviä määrätä. No tuo kyllä menneet tuossa saatana ennen kuin saunaa lämmittääkään. Kyllä se hyvin tasaisesti. Kyllä sanotaanpa saunomin miehelle vaan hyvät joulut ja hyviä kiuaskauppoja. Kyllä näitä kannattaa jokaisen laittaa. Vähän se on kalliimpi kuin joku normaali, mutta kyllä se kuule sieltä nämä hintansa väärin oittaa. Se kyllä siinä haukkuu sen takaisin. Hei hei! Mä tulin Borrius altaaseen. Tiedätkö mitä sun pitää tähän laittaa? Minä tilasin sulle kyllä niin. 2-3 palamupuuta tuohon. Niin katoppa, tämähän olisi niin kuin oltaisiin palmun alla, kun tuossa on niin muovista, tulee muoviset palmupuut tuohon joku yö ilmestyi, niin siinä tässäkö nää istut sitten, sä oot niin kuin palmujen alla siellä kyllä. Saako tänne niin kuin... Saa. Tänne vaikka... ei sinne saa mitään laittaa, mutta... Tuota, eikö? Mulla on vähän purettu. Tässähän katoppa, niin mä en tiedä, miksi se lakki pitää olla päässä, vaan sehän pitää olla sen takia, että tässä humsahtaa veen alla, niin lakki jää pinnalle. Silläkö se pitää lakkia? Mukavasti tämä selkkää hakkaa. Helevata. Joo, kyllä. Mä rupian kahdesti viikossa tässä käymään. Siirjo käy, kun mä otan aina maksu sulta. Ei mun tarvitse katoa, eihän mun tarvitse saunassa käydä eikä mitään tuota, kun mä tuosta hippailen takapihan kautta tänne, kun tuosta vaan napkautan sen päälle ja nakkaan tuon renttelin pois. Sinäkään et herää, kun minä aamulla aikaisin käyn tässä. Hei, tiedätkö, jos minä ensi keväänä kun tehdään töitä? Niin. Lopetetaan kahdelta työt ja tullaan aina tänne 8 tunniksi tänne porealtaaseen. Maksusta tietenkin, mutta tuota... Palaakasta vähän. Ei vähennetä, kun lisätään, kun me käydään, niin tällekin on jotakin käyttyä sitten. On tämä, kyllä täytyy sanoa, että on tämä. Ei hyvä. Voi. Hyvä, tule joulut sitten kaikille. Kaikille ja tuota, ensi vuonna me nähdään, että kyllä me nyt vielä tänäkin vuonna nähdään, mutta tuota, ensi vuonna sitten enemmän. Pitää näin totutella tähän vetteen, kun sitä joutuu taas keväällä siellä jossakin montussa veessä läträä ja seisoo. Niin. Täällä ei tarvitse sen olla saappaat jalassa. Ei, mutta vaivat sulla pitää olla. Pitää ne olla täällä, kun sulla on niin likainen tämä, ettei mun pylly sotkeutu, niin pitää olla sen takia vaivat. Eikä mitään muuten tarvitse. Joo, me saunotaan tämä loppuvuosi, me saunotaan. Saivotaan, joo, ja ensi vuoden alustakin saunotaan. Niin, koko ajan. Mutta ei mitään, hyvät joulut kaikille. Hyvät joulut kaikille ja tsemppiä, olkaa kunnolla ja ihmisten lailla.